No okei, sitten kaivetaan esiin se, sieltä löytyy. No siinä se. Joo, ja sieltä. Asiakasosallisuus johtamisen iltapäivänä. Eikö tämä nyt pitänyt olla juuri sitä hoitamisen työtä, että millä tavalla huolehditaan siitä, että se asiakkaan kokemus on sitä, mitä hän itse haluaa sen olevan ja että hän pääsee itse olemaan osallisena siinä sekä palvelunsa suunnittelussa että tekemisessä. Ja, niinpä niin, pitää olla, mutta johtaminen tekee mahdolliseksi sen hyvän hoitamisen. Ja tällä tavalla esitettynä kysymys, että missä toimintayksiköissä tässä on onnistuttu ja missä ei. On selvästi, se alkaa olla johtamisen kysymys. Ei niinkään se, että kenen asiakkaan kanssa tai kuka työntekijä on tässä onnistunut. Vaan. Ensin joutuu taas muutaman asian fundeeraamaan siitä, että no mitä se osallisuus nyt sitten oikein on, kun siitä nyt kaikenlaisissa juhlapuheissa niin puhutaan ja strategioissa mainitaan. Ja miten se näkyy meidän RAI-toimintaan osallistuvien ammattihenkilöiden ja toimintayksiköiden arjessa. Yksi on, että onko asiakas ollut osallisena itsearvioinnin tekemisessä, ja siitä tehdään merkintä RAI-arviointiin, että ketkä siinä mukana olikaan, ja siitä syntyy indikaattori. Ja sitä indikaattoria selvästi monet hiukan seuraakin, että onhan meillä asiakkaat otettu osalliseksi. Sen sijaan hoito- ja palvelusuunnitelman tekemiseen, siihen, että no mitä sä oikeastaan haluat ja tarvitset, siitä me ei kirjata arvioon juuri mitään tällä hetkellä. Ja siis edes siitä hoito- ja palvelusuunnitelmasta puhumattakaan siitä, että missä määrin tämä on ollut ammattilaisten suunnittelemaa, ja kyllä minä tiedän paremmin hommaa, vai, ja missä määrin asiakas itse on ollut mukana. Tässä täytyy sanoa, että nyt on toiveita, että maailma hieman muuttuisi paremmaksi, kun ollaan tarjoamassa näitä 2017 päivityksiä ja RAI-välineisiä ja uusia RAI-välineitä. Mukaan on tulossa kysymykset asiakkaan omista tavoitteista. Mitä tavoitellaan? Ja kysymys, tai siis kysymyssarja siitä, miten ne tavoitteet, jotka nyt viime arvioinnin yhteydessä asetettiin, mitenkäs ne on toteutuneet. Sitten kun meillä on tämä tieto, niin sitten meillä on aika paljon enemmän tuosta asiasta, sekä siitä hoito- ja palvelusuunnitelman tekemisestä, että sitten siitä onnistumisesta. Mutta sitten kysymys voi, asiakkaan osallisuudesta voi olla ihan sitä, että missä määrin hän on osallisena siihen, mitä hän elää. Pääsee tekemään asioita, pääsee niitä asioita, mitkä nyt tavalliseen elämään kuuluu. Ja silloin, kun me ollaan tekemisissä, kun me ollaan ihmisiä, sosiaalisia ihmisiä, ja ei eletä yksin, eikä olla no man is an island, niin silloin se läheistenkin osallisuus tähän tulee kuvioon mukaan. Ja itse asiassa siitäkin meillä on pieni RAI-tieto olemassa sekä siis kotihoidon arvioinnissa se, että kuinka paljon on läheisauttajaa tukea saatavissa ja missä määrin siis läheiset osallistuu tämän ihmisen elämään, mutta sitten myöskin siinä, että missä määrin omaiset tai muut läheiset ja muut tärkeät ihmiset on olleet mukana siinä RAI-arvioinnin tekemisessä ja siis oletettavasti myös siinä palvelusuunnitelmien tekemisessä. Joten meillä on nyt ja jatkossa vielä hieman paremmin jotakin sellaista tietoa tästä asiakkaan osallisuudesta, jota itse asiassa ei ole kovin monissa muissa meidän THL:n tietovarannoissa ollenkaan. Eli me ollaan vahvoilla tässä. No sitten muutamat asiat, jotka tähän tietenkin vaikuttaa.
Jos meillä on muistisairaus ja kognitiivinen häiriö muulla tavalla, joka on tietenkin isoin syy, minkä takia vanhat ihmiset tarvitsevat säännöllistä apua ja tukea, ja myöskin iso tekijä siinä, missä määrin vammaiset ihmiset tai mielenterveysongelmaiset, miksi he tarvitsevat pitkäaikaista apua ja tukea, on kognition ongelmat. Ja kognitiomokoma tekee sitä, että on vaikeampi tehdä itse päätöksiä omasta elämästään. Se on ikään kuin sisään rakennettuna siihen asiaan. Ja silloin heidän kykynsä olla osallisena omassa elämässään on vaikeampaa. Niin kuin Jari Vuori aamupäivällä sanoi, että aina joku päättää jossain määrin puolesta, erityisesti muistisairaiden kohdalla, tai kehitysvammaisten kohdalla, tai päihdeongelmaisten kohdalla. Yksi osallisuuden haara on se, että missä määrin pystyy sitten kuntoutumaan ja onko kuntoutumisen edellytyksiä ja mahdollisuuksia, resursseja ja kognitiomukoma vaikuttaa siihenkin. Mitä vaikeampi muistisairauden tilanne on, sitä vaikeampi on odottaa, että tapahtuisi suurta kuntoutumista. Ja sitten kun on kognitio-ongelmia, niin sitten läheisauttajat on erityisen merkityksellisiä, varsinkin kun asutaan kotiympäristössä. Mutta konkreettisesti, meillä on johtamistilanne, meillä on tietoja, meillä on välineitä, meillä on dataa ja RAI-LTC:ssä tätä osallisuutta omaan elämään. Siellä on mittari, InterRAI-perusteinen mittari, Social Engagement Scale, joka kertoo ainakin korrelaatiotasolla siitä, kuinka paljon ihmiset osallistuu siihen aktiiviseen elämään siinä ympärivuorokautisen hoidon ympäristöissä. Kuntoutusodotuksista kirjataan ihan reilusti, mikä on asiakkaan oma odotus kuntoutumisesta ja mikä on hoitajan arvio kuntoutumisen edellytyksistä. Meillä on indikaattori vuoteessa elävistä, joka on aika vakava ongelma osallisuudelle. Jos ihmisen elämä on rajoittunut vuoteen sisään, niin silloin on vaikea kehua, että olen tässä kovasti osallisena. Oma osallisuusarviointi ja läheisen osallisuus. Näiden tietojen varassa mä näytän teille jotakin kivaa, mitä tässä on löytynyt. Ja vastaavasti HC:n puolella. Siellä ei ole sitä samaa Social Engagement Scale-välinettä, mutta samasta asiasta. Siis siitä, että kuinka paljon ihminen on mukana elämässä. On useitakin kysymyksiä, joista ei ole kovin vaikea muodostaa indikaattoria. Mitä enemmän näitä asioita on, siis eristäytymistä, yksinäisyyttä, ulospääsyn puutteita, liikkumisen rajoittumista ja sosiaalisen kanssakäymisen vaikeuksia, sitä heikompi on se sosiaalisen osallisuuden taso. Ja samat kuntoutusodotuksen arviointiin osallisuusasiat kuin LTC-puolellakin. Vuoteessa elämistä ei ole, mutta se. Sitten kun se kysymys oli, että minkälaisissa toimintayksiköissä tämä osallisuus tällä tavalla ajateltuna on parempaa ja missä se on heikompaa. Niin kyllähän se on niin, että eri yksiköissä on erilaiset toimintatavat ja erilaiset asiakaskunnat. Ja niin ollen reilun vertailun aikaansaaminen, josta mä aamupäivällä puhuin, niin vaatii jonkin verran huolekkuutta siinä, että tiedetään, että ei verrata pähkinöitä ja vesimeloneita keskenään. Se, että onko palveluasumista vai laitoshoitoa, se ei ole ihan hirveän iso asia suomalaisessa todellisuudessa enää. Ei se kokonaan ole kadonnut. Kyllä edelleenkin meillä näkee RAI-aineistossa, että asumispalveluyksiköt, vaikka olisi ympärivuorokautisia, niin niiden asukaskunta on hieman erinäköistä kuin meidän varsinaisissa laitoshoitoyksiköissä, vaikka iso osa niistä on hyvin samannäköisiä. Mutta isot ja pienet yksiköt eroavat toisistaan vahvasti sen mukaan, miten paljon on vaihtelua. Ja nyt kun me kysytään sitä, että millaisissa yksiköissä on parhaat osallisuusasteet, niin silloin me tarkastellaan sitä vaihtelun ääripäätä, siis sitä joukkoa, jolla on ikään kuin 100% osallisuutta tai muuta vastaavaa.
Ja ne on sitten niin kuin melkein väkisin niitä samoja pieniä yksiköitä, joista toiset sitten sijoittuu sinne vaihtelun toiseen ääripäähän. Ja se on epäreilua verrata vain isoja ja pieniä, koska isot menee melkein aina sinne keskitasoille. Kotihoidon puolella on aika tärkeä erottelu se, että asuuko ihminen yksin vai onko hänellä läheisapua. Ja se pitäisi kyetä ottamaan huomioon, kun näitä asioita lähdetään tarkastelemaan. Ja sitten meidän yksiköt on erilaisia sen suhteen, mikä asukaskunnan kognition taso on, tai arki- ja suoriutumisen taso ADL tai IADL mitattuna, ja mikä sairauden, siis haurauden, terveyden epävakauden tilanne on. Ja taas pyritään siihen, että päästäisiin vertailemaan samanlaisia keskenään. Sitten siihen osallisuuteen jälleen kerran. Osallisuus omaan arvioon, suora mittaus. Tätä on vaikeampi toteuttaa, jos asukkailla on heikko kognitio, mutta kyllä sitä voidaan vaatia. Ja nyt kysymys siis on, että onko sillä väliä, että pomot vaatii, että ottakaa ne asiakkaat osallisiksi siinä raja-arviointiin. Seuraako siitä mitään? Ja seuraako siitä mitään samanlaisia asioita eri toimintaympäristöissä? Ja nyt kun katsotaan, miltä näytti, ja tässä nyt aineisto on 2016-2, eli viime syksyn aineisto, se siis viime kesäkaudelta kertyneet RAI-arvioinnit, ja nyt ei ole pelkistä arvioinneista kysymys, vaan nyt katsotaan juuri toimintayksiköitä, siis niitä porukoita, joita johtajat johtaa. Ja LTC-toimintayksiköitä, joista on nämä kaikki tiedot tällä tavalla saatuna, oli 893 ja HC-yksiköitä. Tästä on leikattu pois osa pienimpiä yksiköitä, että ei olisi korrelaatiot. Kyllä se niin tietysti on, että mitä isommat CPS-lukemat, sitä pienempi on niiden ihmisten osuus, jotka on olleet osallisia oman arvionsa, niin LTC-ympäristössä kuin HC-ympäristössä. Korrelaatio on itse asiassa jopa hyvin samanlainen. Et jos asiakaskunta on muistisairasta, niin oltiin politiikassa, johtamisessa sitä tai tätä mieltä, niin vähemmän ne asiakkaat osallistuu. Ja mitä parempi asiakkaiden sosiaalinen osallisuus näillä mittareilla mitattuna, sitä parempi on myös osallisuus omaan arviointiin. Ja siis sosiaalinen osallisuus, siinähän arvioidaan sitä osallisuutta siihen tavalliseen elämään, ja sitten se on ihan eri asia kuin se, että oltiinko mukana siinä arviointitilanteessa. Se läheisen osallisuusarviointiin itse asiassa on ihan lähellä sitä samaa asiakkaan osallisuutta, mutta korrelaatio ei ole tuon kummempaa. Ja itse asiassa jopa se, että onko oma kuntoutusodotus hyvä vai huono, niin sekin on yhteydessä siihen, että missä määrin asiakkaat osallistuu. Siis nämä, mitä voidaan epäillä, että onko sillä asiakaskunnalla ja sen ominaisuuksilla väliä sen suhteen, minkälainen on tämä asiakkaiden osallisuus omaan arvioon, niin kyllä noilla on. Sen sijaan ADLH-keskiarvolla ei ole, tai HC-puolella IADL-keskiarvolla. Se on aika jännä, että se asukkaiden päivittäisarkiavun tarve voi olla suurempi tai pienempi, ja silti ollaan enemmän tai vähemmän ottamassa heitä mukaan omaan arvioonsa. Hyvä. Jolloin mennään vähän syvemmälle ja kysytään, että no onko tässä erossa sitten loppujen lopuksi kysymys pelkästään kognitiosta siitä, että muistisairaiden mukaan ottaminen on hankalampaa. Ja katsotaan edelleen toimintayksikköittäin ja jaetaan toimintayksiköt kolmeen ryhmään siihen sen kognition suhteen, kognitiokeskiarvon suhteen. Siis ei yksilöittäin, vaan että meillä on yksiköitä, joissa on vähän
vaikeasti muistisairaita ja yksiköitä, joissa on paljon vaikeasti muistisairaita ja miltä ne näyttää. Ja kolmeen ryhmään, mikä iso osa asiakkaista on ollut itse osallisena. Ja se, mitä seurataan, on se osallisuus omaan elämään, tämä sosiaalinen osallisuus, joka LTC-puolella oli se RAIN Social Engagement Scale, ja HC:ssa tämä, minkä mä äsken kuvasin, yhdistelmä noista, miten pystyy olemaan mukana. Ja LTC-puolelta, katsokaas, oli yksikkö sellainen, jossa hoidetaan hyvin kognitiivisesti ongelmaisia, joiden CPS-keskiarvo on yli 3,9, siis keskiarvo yli 3,9, joka tarkoittaa, että aika iso osa asukkaista on hyvin vaikeasti mukaan otettavissa. Niin tämä SES-lukema korreloituu noin vahvasti siihen, oliko osallisena, onko siellä iso osa asiakkaista osallisena arviointinsa vai ei. Tai toisinpäin katsottuna, missä määrin asiakkaat otetaan osallisiksi omaan arviointinsa, sitä parempi heidän raja-arvioinnissa katsottu sosiaalinen osallisuutensa on. Ja sama juttu yksiköissä, joissa on pienempi kognitio-ongelmataso. Ja kotihoidossa, kotihoidot ja palvelutalot yhdistettynä, sama ilmiö. Taso vaan on erilainen. Nämä rajat on valittu niin, että nämä ryhmät, ei ne ole ihan kolmasosa ja kolmasosa, vaan että siellä on noin neljäsosa tai enemmän kussakin ryhmässä. Ja oli kotihoidon asiakaskunta, siis toimintayksikön asiakaskunta, kevyempää tai raskaampaa. Se, missä määrin otetaan asiakkaita mukaan omaan arviointiin, se näyttää olevan yhteydessä siihen, kuinka hyvin ne asiakkaat on mukana siinä omassa ja ympäristönsä elämässä. Osallisuutta on monenlaista ja kaikilla erilaisilla osallisuuden muodoilla on merkitystä asiakkaan kannalta ja se on taustalle hyvä huomata. Osallisuus on parempaa silloin, kun asiakaskunnan toimintarajoitteet ovat kevyempiä. Tämä on vähän niin kuin ilmeinen asia, mutta numerotkin näyttää, että näinhän se tosiaan toimii. Mutta se varsinainen vastaus tähän tämän päivän kysymykseen on, että se pyrkimys, se johtamispolitiikka, teidän pitäisi ottaa asiakkaat osallisiksi omaan arviointinsa. Se vaikuttaa siihen, missä määrin, mikä heidän arkielämänsä on. Kiitoksia, Matti. No niin, sitten hyvää aikaa kommenteille ja kysymyksille. Kaikki haluaa yleensä Matin mielipiteen kuulla monen asian, niin nyt Matti on täällä, niin käyttäkää hyväksi. Kysykää mitä vaan, minä vastaan mitä haluan. Olen Kustaan Kartanosta, psykologisen osaston osastonhoitaja Seppänen Seelin. Mä koen, että on aika helppo tuota asiaa hoitaa, että asiakas on osallisena siinä RAIN teossa ja HOISUn teossa, kun se käydään sen työyhteisön kanssa aina uudestaan ja uudestaan läpi. Ja RAI tarjoaa hyvän mahdollisuuden. Siellä on monta kysymystä, mitkä itse asiassa pitää mennä kysymään asiakkaalta. Ja samalla voi kertoa, että tämä on nyt tämä tutkimus tässä, mitä me tehdään aina puolen vuoden välein, tai tämmöinen iso nivaska, niin kyllä olen kokenut, että meidän asukkaat on ihan tyytyväisiä, kun ne pääsee vastaamaan ja ne kokevat sitten siitä semmoista sitä osallisuutta. Ja sitten se vaikuttaa ihan kaikkeen, kun mennään kysymään. Se vaikuttaa muunkin arkitoimintaan. Kysytään yhä enemmän ja enemmän asiakkaalta itseltä. Turvissa.
Maarit Lind Espoon kaupungilta. Mä haluaisin tähän kommentoida sellaista mitä väärinkäsitystä, mitä olen kentällä korjaillut. Ja se on ihan se tekninen vastaaminen siihen kysymykseen. Eli kun olen lähtenyt sitä selvittämään meillä, että kun tämä ei nyt niin kuulosta siltä, mitä ollaan, mitä niin kuin, miten me nähdään meidän niin kuin, tehtävämme. Eli me ollaan siellä asiakasta varten ja hänestä lähteviä tarpeita täytellään. Niin kun tehdään sitä raita, niin sitten todetaan myös se, että onko asiakas ollut läsnä tai onko osallinen omissa asioissaan ensinnäkin. Tämä on niin kuin lähtökohta nyt meillä ollut jo jonkin aikaa, mutta me ollaan todettu myös se, että se kysymys on ymmärretty väärin, että onko asiakas ollut läsnä siinä tilanteessa, kun täytetään sitä raita sinne niin kuin RAI-järjestelmään. Et sitähän ei siinä haeta, että onko se asiakas painamassa enteriä sen hoitajan kanssa, vaan sitä, että asiakas on niin kuin tullut kuulluksi ja hänen kanssaan vuorovaikutettu ja tästä on niin kuin lähdetty liikkeelle nyt aktiivisesti. Ja THL:lle kiitos siitä, että ollaan saatu tällainen laatuindikaattori, mikä herättää myös sitten tämän kentän ajattelemaan. Kiitoksia. Onko Matilla tähän sanottavaa? Ei, Marit on ihan oikeassa. Semmoisen minä oikeastaan, että tuossa on varmasti yksi semmoinen toisaalta vaaran paikka, että kun nyt esimerkiksi Matti, kun aamupäivällä esitti sitä, että oliko Hyvinkäällä oli vähän tässä kysymyksessä korkeat luvut, niin että sitten tulee määräys, että juuri se, että kaikki ovat mukana, olivatpa tai ei, niin sitten tietysti se jonkinnäköinen valvonta tai joku siinä sitten täytyy olla. Niin, siis ohjaus, sellainen mitä Maarit tuossa tekee, ohjaus siihen, että mitä se tarkoittaa, että asiakas on mukana ja että jos asiakas tosiaan ei kykene olemaan mukana, niin sitten kirjaatte, että ei ollut. Tai jos oli muita hyviä syitä jättää asiakas pois. Sekin siis yksilötyössä pitää olla täysin laillinen ja asiallinen vastaus. Ja silti voi olla se politiikka ja johtamislinja, että mahdollisimman paljon. Mutta totta kai tämän pitäisi mennä sitten sille seuraavalle tasolle, että asiakas on mukana ei vain siinä arvioinnin tekemisessä, vaan siinä koko suunnittelussa, että mihin oikein pyritään, mitä me halutaan, millä keinoilla siihen mennään ja tultiinko se niin kuin päästiinkö maaliin. Ja sitä tietohan meillä ei tosiaan ole tällä hetkellä vielä RAIssa ollenkaan, eikä ole missään muuallakaan semmoisessa johtamisjärjestelmässä tai johtamisen tiedon tukena. Kiitos. Oliko vielä kysymyksiä tai kommentteja? Ei tämän. Kiitoksia, Matti. Ja mennäänpä sitten eteenpäin.